Elikkäs morjesta vaan kaikille, se on JJ Juhots tässä ja nyt olisi tarkoituksena tehdä tämmönen 300 subin spesiaali, eli mulla on nyt GoProssa tämmönen ulkoinen mikki, mä koitan jotain selostusta tehdä tai jotain sen tapasta. Haluun kiittää kaikkia 300 tilaajaa, että tosi hienoa, että teitä on niin monta, että en ois ikinä uskonut, että saa niin montaa subia. Mutta kiitos kuitenkin. Ja no niin kuin kaikki nyt varmaan tietää, niin pyöränä mulla on tämmönen KTM EXC 125. Ihan perus TT kotari muuten paitsi FMFn putkis Calvinin änkällä. Ja sitten SXn kampura, ei tässä muuta, 12.4, välit, huippuja ottaa sen 125, mut nää on ihan kivat kaupunkiräppäilyyn, kun pääasiassa tulee vaan semmoista ajettua. Ja mitäs muuta, tässä ollaan nyt menossa kaverille, siellä on jotain derbi-asennusta, mitä ne helvetti virittää, niitä saatana paskakasoja. Ja sen verran vielä, että huomenna on Varkauden mopo- ja piikkimiitti. Eli kaikki, ketkä katsoo tästä läheltä tätä videoa, niin tulkaa ihmeessä paikalle. Meitse on siinä liiderinä. Ja sieltä sitten varmaan tulee jotain selostusta tai videoa, jos nyt tää onnistuu. Te tykkäätte, laittakaa kommentteihin, että mitä tykkäätte tämmöistä selostuksista ja sitten, että kannattaisiko mun aina valita joku aihe, mistä puhua ja sitten semmoista. Elikkä huomenna on se miitti, niin siitä tulee sitten video ja jotain tämmöstä ajovideoa selostuksillakin mä varmaan rupeen tekemään. Tää on ihan mukavaa tehdä, kun nyt sain 0 eurolla tehtyä tommosen ulkoisen mikin, kun otin vanhasta headsetistä ton mikin ja vedin sitten vaan 3,5 mini plugin joholla tuolta GoProlta sen tänne. Että semmoista. Ja mankilla keulimista tulee video sit kun taidot kehittyy ja semmoista. Tänään on ihan hyvää sää, paitsi äsken vähän satoo, mutta ei se nyt enää haittaa. Ja nyt nekin näkee, jotka niin väittää, että mä en ikinä aja kotarilla, niin nyt mä ajan tässä. Ja vaikka on satanut vettäkin, eli tieto on ihan kurassa, niin silti mä ajan. Eli ei tää mikään niin vitriinilasikappale oo, että kyllä tällä ihan ajetaankin. Ensi viikolla saatan päästä A-Raitin miittiin, jos niin nyt kyyditys onnistuu. Se on vähän silleen ja tälle, että jos onnistuu, niin olisi aika hienoa päästä ensi viikonloppuna A-Raitin miittiin. Siellä näkisi vähän kaikkea porukkaa ja semmosia kavereita, joita sitten harvemmin näkee, niin se olisi ihan kiva. Siinä vähän mutkitellaan. Käännytään tonne vähän rauhallisemmalle tielle, niin käy vaan antaa happea. Vitu vesilammikot saatan. Oho, sehän lähti. Kyllä tehiä löytyy. No niin, vähän happea. No
toi. Tosiaan tää pyörä on myynnissä. Löytyy Nettimotosta. ID:tä nyt en muista, mutta hintapyynti on 6700. Siitä voidaan tosiostajan kanssa tinkiä. Tulkaa vaan rohkeasti kysymään. Mitään vikoja tässä ei oo, että ihan hyvin pelaa ja vähän reilu 20 tuntia sitten tehty täydellinen koneremppa, kuitit löytyy. 35 tuntia sitten vaihdettu mäntä, ei tarvii sitäkään ihan heti olla vaihtumassa. Kulutusosat on ihan hyvässä kunnossa, ketjut ja rattaat vaihdettu vähän aikaa sitten. Eturenkassa on hyvin pintaa, takarengas vaihdettu parisataa kilometriä sitten. Eipä siinä muuta. Tulkaa kyselemään, jos kiinnostaa. Mä voin tohon descriptioon niin sitten linkata ton myynti-ilmoituksen, jos jotain kiinnostaa, mutta tää alkaa nyt tää video loppumaan, niin laittakaa kommentteihin mitä tykkäsitte. Oisin halunnut jätätellä ton mopopoja, mut nyt ei kerinyt. Voi perkele. No, toivottavasti piditte ja toivottavasti äänenlaatu nyt ei ollut mitään ihan kamalaa, että tämmöstä pystyy katsomaan. Sataa vitusti!